Me EU-Kare-tiimi annamme teille vinkkejä turvallisuuden parantamiseksi jokapäiväisessä elämässänne. Jokapäiväisessä elämässäsi saatat kohdata henkilön, joka käyttäytyy epäilyttävästi. Millainen hän on? Kuka tahansa, joka olosuhteet huomioon ottaen vaikuttaa epäsopivalta. Kiinnitä huomiota yksityiskohtiin. Joku lukee sidduria ylösalaisin. Joku on hyvin hermostunut ja katselee jatkuvasti ympärilleen. Joku, jolla on takki päällä sisätiloissa. Tai jopa jotain, mitä intuitiosi kertoo sinulle olevan vialla. Jos näet epäilyn, älä lähesty häntä, vaan ilmoita hänestä. Olitpa sitten kadulla, koulussa, klubilla tai synagogassa. Jos huomaat hylätyn ja tuntemattoman esineen, älä koskaan koske siihen. Älä myöskään jätä sitä huomiotta. Voit vaikuttaa auttamalla meitä. Ensinnäkin älä koske siihen. Tarkista ympärilläsi olevilta ihmisiltä, kuuluuko esine jollekulle. Jos se ei kuulu kenellekään, siirry turvalliseen paikkaan ja välittömästi ilmoita siitä vartijoille. Kun kävelet kadulla, pysy valppaana. Jos näet jonkun, joka vaikuttaa vaaralliselta, kävelee sinua kohti oudolla tavalla, se voi kärjistyä aggressiiviseksi teoksi. Jos joudut tällaiseen tilanteeseen, vältä suoraa yhteenottoa ottamalla etäisyyttä. Etsi turvallinen paikka, kuten apteekki, ostoskeskus tai mikä tahansa umpinainen liike, ja ilmoita tilanteesta. Jos joudut hätätilanteeseen, yritä paeta mahdollisimman nopeasti. Yritä mahdollisimman pian paeta ja suojautua turvalliseen paikkaan. Turvallinen paikka voi olla huone, jossa on vahvistettu ovi. Käytä huonekaluja tai esineitä ja tuki niillä sisäänkäynti. Ilmoita tilanteesta vartijoille. Avaa ovi vasta, kun poliisi on paikan päällä. Jos muuta vaihtoehtoa ei ole, taistele. Nyt kun teidät on koulutettu, teistä tulee valppaat silmät ja korvat yhteisössämme. Mahdollisten uhkien tunnistaminen ja niistä ilmoittaminen antaa teille mahdollisuuden osallistua aktiivisesti yhteiseen turvallisuuteemme. Tämän tiedostamisen myötä teillä on tärkeä rooli yhteisön turvallisuuden ylläpitämisessä. Me pidämme yhtä, ja iskulauseemme on pelottomina yhdessä.